Mihin me ollaan Vilma matkalla? Ollaan matkalla Villa Granden fitnessmallin castingiin. Kyllä. Ja fiilis on huikee. Tässä on Krista. Mä otin sun kamerakädestä hienon salaman. Mitä me ollaan Krista tänään tehty? Me ei ole oikeastaan mitään muuta tehty kuin nauret. Aika pelleiltä. Mutta ei me voida sille mitään, millaisia me ollaan. Tällaisia me ollaan. Me ollaan vähän sometettu ja vähän tanssittu ja vähän oltu Ilta-Sanomien feikkihaastattelussa. Joo, Tänään meillä Ilta-Sanomissa Krista Hahn. Joo, hyvää päivää, hyvää iltaa, hyvää huomenta. Sana valmis nainen selkeästi. Kysyttiinkö teiltä mihinkään reality-ohjelmaan lähtisit, jos lähtisit? Kysyttiin teiltä tuollaista kysymystä Ilta-Sanomien haastattelupisteellä? Ei kysytty. Multa kysyttiin tällainen, että jos pitäisi valita joku reality-ohjelma, niin mihin menisit? No mikä oli? Sanoin, että tanssii tähtien kanssa, koska se on niin fyysinen. Ei. Mehän perustettais oma sarja. Hei! Oma reality-sarja. Hei, kui siistiä. Jos se voi alkaa tästä. Hei, jos me ollaan jatkossa, niin meiltä on luvassa reality-sarja. Kyllä. Jännää, täällä on tosiaan ollaan selvitty. Jatkoon haastattelut seuraavana. No niin, se on sitten tie finaaliin tänä vuonna selvitetty ja äsken meillä oli pressikuvaukset ja vietetään kohta yhteiskuva ja sitten saadaan tää kaikki julki. Mun upean ihanan meikin teki täällä Normarin Saara. Kiitos. Fitnessmalli 2017 finaalissa siis ollaan. Ja aika huikee fiilis täällä Villa Grandessa. Just saatu pressikuvaukset purkkiin ja sitten tästä jatkoon. Aika tilaava auto sulla. Miten mahtuu? Tosi miellyttävää olla. Mutta tää on tosi makea kyllä tää auto. Niin joo, no, mutta tää ei nyt ei varmaan kauhean kauan mun auto, koska tää menee kaikki pellit vaihtoon, mä luulen. Tiivistyneitä. Tää on tosi lämminhenkinen. Mallimammojen kyydistä. Joo. Onhan turvavyöt takapenkki. Joo. Hyvät, tai siis semmonen niinku hyvä tseppi löytyy ja tullaan kaikkien kanssa hyvin toimeen ja tosi niinku mahtavia tyttöjä. Kaus. Me otetaan Otolle täällä vähän vaakavideoa. Mulla vois olla.